Moikka moi pitkästä aikaa ja tervetuloa tänne Urheilupuiston Ippen pajaan. Mun nimi on Heli Tulimetsä ja haluaisin näyttää teille nyt tämmöisen simppelin kivan grafiikan menetelmän, mitä me testattiin täällä jo pajapäivissä lasten kanssa ja aika hienon näköistä tuli. Eli käytetään kasveja, tehdään tämmönen yksinkertainen monotypia vähän soveltaen. Ja tosiaan jälki on mitä upea. Ja se on mun mielestä ehkä yksi semmoinen tärkeimpiä juttuja näissä taideprokkiksissa, että kaikilla tulee kaunista. Kaikki onnistuu. Siitä tulee se onnistumisen ilo ja se fiilis, että hei, taiteen tekeminen on oikeasti tosi hauskaa. Sitten mitä tästä tarvitaan, niin me saatiin lahjoituksena ihan tavallisia kaakelilaattoja. Eli jos jossain on tehty kylppäriremppaa, niin varmaan sieltä saa vähän laattaa. Tähän käy myös lasilevy tai vaikka uunipelti. Semmonen löytyy aina kotoa. Mä oon vedostanut nyt ihan kopiopaperille. Toki siinä voi käyttää vähän paksumpaakin, mutta ehkä ei mitään ihan yli 200 grammasia papereita, että saadaan se jälki mahdollisimman tarkkaan ja hienosti sinne esille. Sitten väreinä mä suosittelen käyttää jotain aika tummia värejä, koska siinä se jälki on kaikkein näyttävin ja dramaattisin. Et jos laittaa jotain hyvin vaaleita, keltaisia, pinkkejä ja muuta, niin voi olla, että se jää vähän niin kuin hailakaksi, kun nyt me jotenkin halutaan saada se kasvin muoto sieltä esiin. Ja se on myös yksi ihana asia tässä tekniikassa, että päästään lasten kanssa tutkimaan niitä kasveja. Ehkä pihalla katsotaan, että no eihän täällä ole mitään muuta kuin nurmikkoa ja vähän jotain rikkakasveja. Mutta sitten kun me mennään tarkkaan taiteilijan silmin niitä katsomaan, niin me huomataan, miten upeita muotoja niissä on. Ja mä kävin tuosta pihalta äkkiä nappaseen vähän koiranputkea. Tää on ihan mun lemppari. Tästä tulee tosi hyvän näköistä. Hei, kaikille tuttuu voikukkaa, voikukanlehteä. Sitten mä otin vähän mansikanlehtiä ja sitten mulla on myös vähän apilaa. Eli mä suosittelen tässä ottaa semmosia aika ohkaisia, semmosia, ei mitään hirveän paksuruotisia kasveja. Esimerkiksi joku vaahteralehti on jo niin karkea, että siinä ei oikein saada niitä hienoja lehtisyitä näkyviin. Eli tämmöiset erilaiset ruohot ja miksei heinätkin niin toimii tässä parhaiten. Ja sitten siinä vedostuksessa, tietenkin, jos meillä olisi grafiikkaprässi, se olisi ihanaa, mutta mä ostin nyt tämmöisen telan, millä normaalisti grafiikan teossa levitetään se väri, mutta nyt me tehdään se sienellä. Tän voi korvata myös ihan lusikalla, tiukasti hieromalla, mutta kyllä tää oli aika hyvä ostos, eikä edes mikään pahan kallis, että alle 10 saa tämmöisen ihan näppärän telan. Ja sitten me aletaan vaan hommiin. Eli superlonisieni ja sit mä alan täältä ottaa näitä värejä. Mulla on tässä 2 sinistä, kobolttia, ultramariinia ja mustaa. Et mä tykkään käyttää lastenkin kanssa päävärejä. Ne voi sekoittaa siinä lautasella. Tai sit mä tykkään melkein vielä enemmän, että niitä voi sekoittaa myös ihan tässä laatalla. Töpöttelemällä päällekkäin, niin sinne saadaan vähän eri sävyjä. Ja tässä taas ihaninta, kun lasten kanssa näitä tekee, niin itsekin oppii aina uutta. Osa levitti sitä väriä vähän niin kuin käyttäen sitä sientä siveltimenä. Siinäkin tuli aika hauskan näköistä jälkeä. Mutta ehkä semmoinen tärkein muistisääntö tässä olisi, että se pitäisi olla aika märkä sen laatan, mihin tehdään sitten se vedostus. Eli ihan runsaasti saa käyttää väriä ja siinä mielessä suht nopeasti toimitaan, ettei se väri pääsisi kuivumaan sitten siinä vedostusvaiheessa, koska sitten paperi voi ottaa siihen kiinni. No, ei se mitään. Sitten tehdään tietenkin uusi, jos se pahasti jämähtää, koska tässähän ei materiaalit maksa juuri mitään. Ja se on myös ihanaa, koska taiteen tekeminen ei välttämättä ole mitään sellaista, mikä vaatisi ihan hirveästi rahaa tai paikkaa tai efforttia. Yes. Ja nyt sitten se kiva vaihe, eli aletaan asettelemaan näitä lehtiä. Ja mä suosittelen laittaa ne niin, että se lehtiruoti on ylöspäin, eli se laitetaan niin kuin se lehden oikea puoli väriä vasten. Ja niitä voi sitten vähän sormella vielä laittaa tuohon kiinni, katsotaan. Tässäkin huomaa, että se jää vähän niin kuin sojottamaan, että onkin sitten
jännä nähdä, että miten se sitten siinä vedostuksessa toimii. Mä teen tänne alareunaan nyt tätä koiranputki juttua. Olisiko tossa on kans joku aika ihana lehti. Vähän käännetään. Jep. Ja sitten mä otan näitä apiloita. Ja näitähän voi myös niin kuin napsia pienemmäksi näitä lehtiä. Eli nyt mä laitan vaan apilasta nämä yksittäiset lehdet. Meinas mennä jo reuna yli. Hauska nähdä, mikä tostakin tuli, kun mä vähän siirsin sitä siinä sen värin päällä. Ja vielä muutama apila. Ja lasten kanssa kun me tehtiin, niin sitten me vielä vähän niin kuin ennen värinlaittoa sommiteltiin sitä, koska tässä pitää olla suht nopea. Eli vähän jo katsotaan valmiiksi, miten me halutaan asetella näitä kasvin osia. Ja kyllä nyt pitää vähän mansikanlehteä saada, kun mansikat on niin hyviä. Laitetaan niitä tonne sekaan. Sitten me ehkä nähdään, että onko ne erilaisia niiden apilanlehtien kanssa. Ja onhan ne. Hyvä. Tuolta vielä muutama pikku lehti. Saadaan tämmönen aika kiva miten sanois, somita. Yes. Eli tältä se nyt näyttää. Ja sitten se kaikkein jännin kohta. Koko hommassa otetaan paperi. Noin, tavallinen kopiopaperi. Asetetaan se tähän mahdollisimman keskelle laattaa ja aletaan telaamaan. Ja tässä olisi nyt tässä telatessa saa käyttää ihan voimaa. Eli lapset usein voi vaikka seisten tehdä tämän telausjutun. Ja meillä kun on iso ryhmä, niin tietty siinä sitä aina pitää vähän odotella sitä telavuoroa, koska meillä on näitä tällä hetkellä vain 2. Mutta sitähän se vähän on isossa ryhmässä, että opetellaan myös sitä odottelua ja huomioimaan sitä kaveria. Ja nyt mä tiukasti telaan ja nyt mä jo näen, että sieltä noi lehtiruodit ainakin näkyy jo ihan suoraan paperin läpi. Vähän vielä tuolta. Ai. Ja sitten se jännin vaihe, eli katsotaan mitä tuli. Nostetaan varovasti. Wop. Otetaan vielä toi yksi. No itse asiassa näköjään nyt noi tykkäs jäädä noi lehdet, apilat tonne. Saisinkohan mä niitä varovasti tuolta. No hei, aika kiva. Oppista. Sinne itse asiassa osaan tullut siniseksikin. Nypitään nää täältä varovasti pois. Eli noin. Siinä oli vielä pari. Ja tässä tietenkin voi auttaa myös. Nyt kun mä katon, niin mua ei edes yhtään haittaa, että sinne on tullut sitä sinistä alle. Se on aika kivan näköinen. Ja nyt on kaikki lehdet nypitty ja tällainen siitä tuli. Aika ihana, eiks vaan? Jopa niin ihana, että ehkä mä kehystän sen ja laitan seinän. Yes. Ihanaa taiteen täyteistä syksyä meille kaikille. Yes. Moikka!